On Niina Viitanen. Ja Jouni Viitanen. Kyllä meillä oli voimakas halu perustaa perhe. Molemmat haaveili. Parisuhde oli semmoisessa turvallisessa ja hyvässä pisteessä. Ja itse oli sen ikäinen, että halusi jotain lisää. No vajaa vuosi meillä sitten oli toive lapsesta, mutta mitään ei sitten kuulunut. Hakeuduttiin sitten lapsettomuushoitoihin. Noin vuoden verran oltiin sitten hoidoissa. Et me tehtiin 4 inseminaatiohoitoa ja sitten mentiin koeputkihedelmöityshoitoon. Ja siitä ensimmäisestä siirrosta ei tullut raskautta ja sitten Leo lähti ensimmäisestä pakastealkiosiirrosta. No silloin oli kyllä ihan uskomattoman hyvät fiilikset ja oltiin tosi onnellisia. No meillä oli kyllä ihan oikea ajoitus hakeutua hoitoihin, että ei yhtään olisi kannattanutkaan enää sitä asiaa pitkittää. Kun nainen lähestyy 40 vuotta, niin kyllä sitten alkaa jo olla aika kiire. Että olin 37 silloin, kun meillä sitten aloitettiin koeputkihedelmöityshoito. Mikä kuva mulle on jäänyt opumiestä, niin ammattitaitoisen oloiset ihmiset, jotka tietää mitä tekee. No, mä oon vähän semmonen, että mä en kauheasti jännitä, mutta kyllä nyt ekalla kerralla, kun nesten näytettä meni antaa tai muuta, niin olihan se vähän semmonen kuin jostain elokuvista, että menee sinne huoneeseen, mutta siellä esimerkiksi se huonekin oli tehty niin viihtyisäksi, että sit kun oli päässyt siihen tilanteeseen sisään, niin se oli tosi helppo. Mulla on ehkä päällimmäisin puolin sellainen luottavainen fiilis tai ympäristö, mikä tulee mieleen meidän hoitoajasta siellä Ovumiassa. No perhe on ihan ykkösasia tällä hetkellä, semmoinen toiveiden täyttymys. Leo, meidän poikani, on muuttanut oikeastaan arvojärjestyksen kaikessa. Semmoista iloa on tullut elämään, mitä ei ole oikein kuvitellut olemassakaan olevan, että nyt vasta tietää, miten iso asia se on. Niin. Tämmönen siitä sitten saattaa tulla siitä.